Pinkallekin. Ihan ne silmät, ihan sellaiset noin tommoset karhukoplalasi tai maski. Nyt Veikki heräs. Veijokin nousee pääsee Ihana. Ihanat noin Se on tosiaan tuo silmä. Tää on Doris. Doris oli kaunis nainen. Sillä on silmälasit kyllä päässä. Niin. Se on ripset taipuu tälle. Se on kauniit pitkät ripset. Se on näin. Se on se kaunotar. Niin on, tää on. Se on rauhallista. Musta tää uros kanssa just tää. Joo, sekin on. Joo, kyllä. Niin, nää kaksi. Jep. Jos mä ihan äkkiä livaan Tämän tuosta. mä panin sinne Hollaan, kun no siellä on kolme lasta tämän koiran, että sekin on ihan näyttelykelpoinen koira. On tosi juhla. Niin, Mutta voisi olla, että se vähän tasoittuu. No Pinka oli tiiäksä edellisestä pentuesta niin isoin koira, niin tommonen silppana on. Joo, niinpä niin. Ei kun sitä edellisestä pentuesta. Niin kato, kun mä käyn siellä Lahdessa usein, niin oli puhe, että sitten mä neuvon sitä näyttelyhommaa. Joo. Tää on kyllä sellainen, että toivottavasti ne harrastaa tämän kanssa jotain. Kuule ihan varmaan, se on, kuule siellä on se Sinin veli. No niin, no hyvä. Ja se tykkää Elina. Kuka Sintoko? Ei kun toi se on toi Voitto. Ei kun se on Saba. No niin. Kun Sintohan käy paljon vaikka missä. Serra on monta, joo. Sinto käy harrasteissa. Se muutti sen nimen sen takia, kun sä sanoit, että lapset ei saa sanoa sitä. Joo. Se on Monte, sehän on huori. Ihan kun jää rötköttämään. No niin, heipäs tästä nyt lähet. Oi, vahingossa sattui yksi mukka. Tälläkin on tää tukki paksuntunut hirveet. Ihanasti jää rötköttämään tähän. Ei ne oo jaksanut tälleen Kato, olla valmiina. 6 viikkoa niin tekee ihmeitä. Ei Niin, ne oo herännyt katoppa, kun- tälleen. Nyt on haistettu sekin pentu. Missä Cindy on? Kaikki pennut Että on kyllä haistettu. toi Danihin tossa, kun Kuka se oli siitä? vähän Se on laitettu. kauempana tuolla. Kaikki saa käydä katolla nyt. Kuka se vielä käymättä? No se on ihan hyvä, että on vähän eri. Sinä oot Joo, no kato kai. Minä olen. Se on tuolla kauempana. Kaikilla niinku noin silmät. Niin on Kaja. Kato. Niinku tämmöset tosiaan. Tänään on kans tosiaan. Mutta täällä on se toinen jalka musta tällä digillä. Ihan niin rauhassa kauheasti on ollut, kun se silleen. mies kysyi, että miksi sä niinku... Tää Miten sä on valitsit? kyllä Mä sit sanon, ihana. että kun teette sitä näyttelystä, olen niin kiinnostunut, että täällä on toinen, joka ihan musta. Siksi oli musta jalkainen alkuun. Katsotaan siinä nyt. Näin. Nyt ette pääse mun Niin kun selään. sinä otat mukaan, niin mä otan toiseni juosta. Laitetaan perhandilla itse. Siis se on ihan mahtavaa tuo. Minusta on pörriäinen. Tämä. Niin. Joo. Se olisi ne varvaita. Sitten oli Oho, Onks tää käynyt? Tämä poika. kato miten tää lähtee. Siinä on sitten se. Liian vähän Sitten oli pyrkiä. viimeinen. Kato, tässä oli vielä 5. Nyt on Pinka saanut haistaa kaikki mauvat. Kato, ja ne tässä on viimeinen. Siinä tulee chylisi. Kaikki on hirveän rauhassa, ei yhtään räpikää. Niin. Mutta ei oo semmonen, että pelkäisi tai Ei oo, ja kyllä ne on tosi... sylissä yleensä rauhoittuu. Niin. Saite vain sormit Ei ihan riitä. Ei. Tosi semmosia kivoja, että niin Laita minkään... se puree. Vaan nimenomaan yhden lapsen ei saa laittaa sormeen, vaan lelu. Joo, ei se niinku toi tämä. Siis nää on niin syötäviä. Se sanoi yhdellä että. Voi terve, Ruoka. nyt mulla olisi 4 kuukauden Niin tässä kun käy niin just syö vasta. Ota tuohon naapuriin. No mä en tuo viimeinen yritys Pinkan äsken, se olisi niin ihana kun sais niin, että nyt... Eli on aika hyvin kyllä noiden kanssa. Ai. Niin. Niin. Paremmin se aika. Koiriin niinku koskee lelupaa. Au. Mitä te teevät? Teitä hampaat. Mulla kattoo siellä, että meidät sieltä. Päästetäänpä Sintti vähän itekin Ei katsomaan. se, no se on, tulee jotain, ei se näköjään ole millään. Mitäs sinä sinne oot ottanut? Se on hyvä, kun ne pääsee sinne, niin ne menee leikkimään. No pissali, minä olin vaihtanut tuon lakana, niin kuule kohta meni pissat läjät. Siitä tulee taas Ihana, kun ne kellii ja... Mulla on jo iso laatikko varattu. Syö sitä siskon häntää. Syö sitä siskon häntää. Tuo on ihana tuo karvapallo. Niin. Tässäkin. Se mies vähän, että kun se on noin pallo, se ei ole syös noin pallo, niin se vähän, että oiko sinä olet miten se on noin lihava, että jääkö Sinä olet tommoset? No ei välttämättä kuule jää. Minä kyllä melkein pesin sinukko. Minä ottaisin kanssa sen, kun se on niin pilis.